Moi kaikille. Mä oon Maria Eronen Valli Vaasan yliopiston viestintätieteistä ja tämän luennon aiheena on osaajabrändäys ja itsepromootio. Ja olen pitänyt tämän saman luennon tuolla päiväpuolen kurssilla ja nyt sitten pidän täällä avoimen puolella myös. Eli tämä luento keskittyy osaajabrändäykseen ja itsepromootion osana työelämää erityisesti. Ja käsitellään tätä aihetta työmarkkinoilla erottautumisen ja yrittäjyyden näkökulmista. Ja tässä on vielä tämän luennon kulku. Käydään läpi vähän promootioretoriikan käsitettä ja sitten toimijuuden käsitettä myös ja miten se liittyy retoriikkaan, miten se liittyy promootioon. Sitten käydään läpi huijausmarkkinointia ja rehellistä markkinointia ja niiden välisiä eroja, koska tämä on myös oleellinen tematiikka, joka kytkeytyy tähän osaajabrändäykseen ja itsepromootioon. Eli ensinnäkin osaajabrändäys ja itsepromootio on tapoja puhua samasta asiasta hieman eri tavoin. Lähtökohtana on puhujan eli reettorin esittäminen positiivisessa valossa, mikä retoriikan käsitteistä liittyy erityisesti eetokseen, eli siihen viestijän luotettavuuteen tai viestijän niin kuin luonteeseen. Eetos voidaan ajatella luonteeksi ja myös ikään kuin organisaatioilla on tietynlainen luonne. Heidät tunnetaan tietynlaisina toimijoina. No osaajabrändäys on sitten semmoista työelämän toimijuuden esittämistä positiivisessa valossa. Ja tähän liittyy myös semmoinen niin kuin asiantuntijabrändäys, eli kun niin kuin akateemiset ihmiset brändäävät itseään vaikka LinkedInissä, niin siihen semmoinen parempi käsite on ehkä asiantuntijabrändäys. Mutta kaikilla yrityksillä on, on jonkinlaista osaamista ja sitä osaamista tuodaan ilmi erilaisten ää, työntekijöiden kautta. No itsepromootio sitten on ylipäätään tämmöistä ikään kuin minään esittämistä positiivisessa valossa sosiaalisesti haluttavana. Mutta ihan sama ilmiö liittyy myös niin kuin yrityksiin ja muihin organisaatioihin, että myös yritykset pyrkivät niin kuin tuottamaan semmoista puolustavaa retoriikkaa itsessään, eli esittämään itsensä positiivisessa valossa. No, osaajabrändäys, itsepromootio on sekä luonnollista sosiaalisuutta että strategista viestintää, eli se voi muuttua tämmöiseksi niin kuin tietoisemmaksi ikään kuin tämmöiseksi niin kuin maineenhallinnaksi. Mutta lähtökohtaisesti itsepromootio on osa ihmisen luonnollista tarvetta tulla nähdyksi sosiaalisena olentona. Eli se, että me halutaan kuulua osaksi yhteisöä, me halutaan esittää itsemme positiivisesti tavalla tai toisella sillä tavalla, että me ollaan sen tietyn yhteisön normien mukaisia ja kuulutaan siihen yhteisöön. Nämä normit voivat olla hyvinkin erilaisia eri konteksteissa, mikä siinä tietyssä yhteisössä on sellaista, mikä nähdään niin kuin arvokkaana ja arvojen mukaisena. Erityisesti työelämän kontekstissa itsepromootio muuttuu tietoisemmaksi osaajabrändäykseksi, jolloin voidaan puhua strategiseen viestintään kuuluvasta osa-alueesta. Eli strateginen viestintä on kaikkea semmoista suunnitelmallisesti, intentionaalisesti toteutettua viestintää, jonka avulla organisaatio, johon liittyy myös pienyritykset ja erilaiset muut yritystoimijat pyrkivät saavuttamaan tavoitteensa. Eli vaikka pienillä yrityksillä ei välttämättä ole tämmöistä viestintästrategiaa, eli että he olisivat niin kuin ikään kuin tuottanut jonkun semmoisen dokumentin, johon voitaisiin aina sitten vedota, että onko tämä viestintä meidän strategian mukaista. Mutta silti siellä taustalla on tämmöiset niin kuin tietynlaiset strategiset pyrkimykset. Strategiselle viestinnälle keskeisiä käsitteitä on vuorovaikutus. Pitää osata olla vuorovaikutuksessa sidosryhmien kanssa. Reagointikyky, voi tapahtua jotain uutta ja yllättävää, johon pitää pystyä reagoimaan nopeallakin aikataululla. Ja tiedon kulku, että tieto kulkee siellä organisaation sisällä. Jos tulee muutoksia, niin kaikki saa siitä sitten tiedon
ja se, että ollaan oikeilla kanavilla ja alustoilla. Tuossa myöhemmin tulee tästä vielä hieman lisää. Maineen hallinta on keskeinen osa tämmöistä niin kuin strategista viestintää. Eli pyritään jollakin tavalla hallitsemaan sitä mainetta niin, että näytettäisiin sidosryhmien silmissä uskottavalta. Eli sidosryhmäthän on kaikkia tämmöisiä niin kuin tahoja, joilla on jotakin vaikutusta siihen sen tietyn organisaation toimintakykyyn ja menestymiseen. Sitten mediasuhteet luonnollisesti. Ja mediasuhteet kytkeytyy läheisesti tuohon maineen hallintaan ja oikean kanaviin ja alustoihin ja vuorovaikutukseen. Eli tavallaan nämä kaikki käsitteet, mitä mä oon tuohon laittanut ikään kuin tämmöiseksi pohjustukseksi tai taustatukseksi, nämä niin kuin kytkeytyy toisiinsa tavalla tai toisella. No missä strategista tämmöistä osaajabrändäystä sitten tarvitaan? Että jos itsepromootio on luonnollinen ja pitkälti myös tahaton viestinnän lähtökohta, se, että me halutaan kuulua yhteisöön ja sen takia me halutaan esittää itsemme positiivisessa valossa, niin tämmöinen strategisempi ja tietoisempi osaajabrändäys on keskeinen peruspilari työelämän viestinnässä. LinkedIn on musta tuntuu, että se on viime aikoina jopa kasvattanut suosiotaan. Ja se on tämmöinen niin kuin strategisen osaajabrändäyksen alusta. Eli siellä tuodaan esille sitä omaa osaamista, tuodaan esille sitä, millaista yhteistyötä ollaan tehty muiden kanssa. Tavallaan tuodaan itseä esille niin kuin sosiaalisesti haluttavana siinä tietyssä esimerkiksi akateemisessa kontekstissa tai sillä omalla osaamisalueella, mikä se sitten onkaan työelämässä. No sitten työnhaku tietysti. Jokainen joutuu jossakin vaiheessa hakemaan töitä ja siinä pitää osata tuoda esille niitä omia vahvuuksia. No asiantuntija- ja yrityssivut. Kun perustetaan yritys, niin on tosi tärkeää, että sinne osataan laittaa sellaisia asioita, että se yritys toimijana näyttää vakuuttavalta. Tästä tulee myöhemmin lisää ja niin kuin, nämä huijausverkkosivustot on äärimmäisen kiinnostavia lähtökohtia, koska, niin kuin, tai tehdä sellaista tutkimusta niistä, koska siitä me opitaan aika paljon, että miten ei kannata ainakaan tehdä, että mikä on semmoista, mikä ei ole vakuuttavaa. No sitten jos päädytte tai olette jo ehkä tehneetkin tämmöistä niin kuin hanketyötä, että jos tehdään työtä projektirahoituksella, niin silloin aina pitää osata nostaa paitsi tietysti sitä projektin tärkeyttä, myös niitä ihmisiä, jotka sitä projektia tekee, ja pitää osata tuoda esille heidän osaamistaan. Eli hyvin monella eri osa-alueella. Tähän voisi vielä laittaa lisääkin näitä kohtia, mutta tässä on ainakin tämmöiset keskeisimmät. No sitten, mitä tämä promootioretoriikka oikein tarkoittaa? Mä ajattelen sen niin, että promootio on nimenomaan sitä, että toimija haluaa niin kuin edistää jotain asiaa. Tässä kontekstissa mä tarkoitan sillä nimenomaan tällaista niin kuin oman asiantuntijuuden, oman osaamisen niin kuin, eteenpäin viemistä ja korostamista ja niin kuin sellaista niin kuin omien vahvuuksien esille tuomista. Ja voitte pohtia hetken sitä, että millainen osaaja, tai voitte tämän luennon aikana pohtia, että millainen osaaja näyttää luotettavalta esimerkiksi työnhakijaprofiilin tai yrityksen nettisivuiden perusteella, tai millainen sitten ei ehkä vaikuta niin luotettavalta. Mutta tämmöinen yksi ajattelu tähän asiaan löytyy tällaiselta tutkijalta kuin Tomi Visakko. Hän on tutkinut niin kuin tällaisia deitti-ilmoituksia. Ja vaikka nämä on tämmöistä niin kuin, tavallaan yksityistä viestintää, ei ole organisaatiotason viestintää, mutta tässä on aika paljon sellaista kiinnostavaa, mikä me voidaan sitten liittää tämmöiseen niin kuin työelämän viestinnän kontekstiin myös. Eli hän jakaa tämän promootioretoriikan ensisijaisesti nyt kahteen tasoon. Toi kolmas taso on vähän semmoinen lisä, minkä mä oon tähän nyt tuonut. Eli hän puhuu tämmöisestä kuvailun tasosta.
Ja kuvailun taso on semmoinen, joka on oikeastaan semmoista tietynlaista maineenhallintaa. Se on vähän semmoinen niin kuin pintataso. Ja siinä niin kuin toimija arvottaa itseään tietoisesti positiivisella tavalla. Että minulla on paljon kokemusta tästä ja tästä ja olen tämän ja tämän asiantuntija ja olen perehtynyt tähän asiaan ja näin monen vuoden ajan. Ja promootioretoriikka on tavallaan sitä semmoista niin kuin eksplisiittisesti jotenkin kuvailevaa, hyvin tietoista. Mutta sitten mielenkiintoinen on tämä promootioretoriikka performanssina, jota tavallaan viestijät toteuttaa kaikessa viestinnässä. Ja tämä ei välttämättä niin kuin aina ole niin tietoista kuin toi kuvailun taso. Eli Visakko antaa hyvän esimerkin siitä, että on eri asia sanoa, että minä olen vitsikäs ja väittää olevansa vitsikäs ja yrittää sillä tavalla jotenkin nostaa sitä omaa tavallaan, voisiko sanoa osaamista esille. Mutta on eri asia sanoa olevansa vitsikäs kuin oikeasti kertoa vitsi. Eli silloin kun kerrotaan se vitsi tässä ja nyt, niin silloin tullaan jo tälle performanssin tasolle. Ja sitten promootioretoriikka orgaanisena näkyvyytenä. Se tarkoittaa sitä, että tällä tasolla oikeastaan jo niin kuin ollaan niin kuin siinä sosiaalisessa vuorovaikutuksessa. Ja tuodaan esille sitä, että millaista yhteistyötä ollaan tehty muiden kanssa. Ja periaatteessa orgaaninen näkyvyys on sitä ulkopuolelta rakentuvaa. Että se on oikeastaan niin kuin, mä näen tämän ähm, niin kuin vakuuttavampana, mutta tähänkin liittyy erilaisia lieveilmiöitä. Et yritykset voi hyötyä siitä, että niitä kehutaan sosiaalisessa mediassa, on tämmöistä suusta suuhun markkinointia, mutta sitten tässä on tämmöisenä lieveilmiönä tietysti astroturfaus, eli palkataan ihmisiä, että ne tuottaa maksettuja mielipiteitä. Ja silloin niin kuin tavallaan yritetään huijata sillä, että se viestintä olisi tämmöistä orgaanista niin kuin sidosryhmistä lähtevää ää, promootiota, mutta se onkin sitten siitä organisaatiosta itsestään lähtevää. Eli orgaaninen näkyvyys tarkoittaa sitä semmoista niin kuin tavallaan ilmaisesti tuotettua, jonka joku tekee ikään kuin pyyteettömästi tämmöistä viestintää. Eli tosiaan kuvailun tasolla suoraan nämä omat positiiviset piirteet, ja se on tärkeä taito myös työelämässä, eli on toki tärkeää tuoda esiin omaa osaamista selkeästi, mutta yksistään se kuvailun taso ei riitä vakuuttamaan. Eli niin kun jos ajattelee työhakemuksia ja jos siellä on tosi paljon vaan sitä, että sä itse niin kuin väität ikään kuin olevasi jotain, mutta sulla ei ole mitään, millä sä todistat sen, niin se ei niin kuin vielä riitä. Mutta on myös hyvä osata ikään kuin kiteyttää sitä osaamista. No sitten promootioretoriikka performanssina. Siinä sitä omaa osaamista tai luonteenpiirteitä todistetaan, eli astutaan pelkkää kuvailun tasoa ylemmäksi. Esimerkiksi vitsikkään mielikuvan itsestään luova voi kertoa vitsin sen sijaan, että vain kuvailisi itseään vitsikkääksi. Tämän juuri kerroinkin. Ja voi miettiä sitä, että mitä performanssi voisi tarkoittaa osaajabrändäyksen kohdalla, kun puhutaan työelämän osaamisesta ja asiantuntijuudesta. Eli tähän liittyy todella paljon erilaisia ilmiöitä. Esimerkiksi se, että voi tuoda sitä osaamista esille siinä, että kertoo tavallaan vaikka niistä asioista, jos ajattelee, että kyseessä olisi niin kuin yritys, niin yritys voisi kertoa niistä menneistä ikään kuin projekteista, mitä yritys on tuottanut, minkälaisia tuotteita, minkälaista yhteistyötä yrityksellä on ollut. Ja niin kuin tavallaan se on niin kuin
se ei ole semmoista suoraa ikään kuin itsekehua, vaan se rakentuu siinä, että sä tavallaan samalla tuot esille sitä asiantuntemusta siinä diskurssissa itsessään. No promootioretoriikka orgaanisena näkyvyytenä on sitä ulkoapäin tehtyä näkyvyyttä ja tässä siis keskeinen rooli on se, että sillä, että ollaan siellä, missä vaikka asiakkaat ovat. Ja se on puhtaimmillaan pyyteetöntä, eli tarkoittaa sitä, että joku tekee sulle ikään kuin ilmaiseksi mainosta. Ja niin kuin vaikuttajilla on keskeinen rooli yritysten näkyvyydessä. Vaikuttajat on osa tätä ikään kuin orgaanista näkyvyyttä, vaikka tietysti vaikuttajat saa vaikka tuotepalkintoja tai muita hyötyjä siitä, että he mainostaa organisaatiota, mutta silti voidaan ajatella, että tässä on tietynlaista tämmöistä orgaanista näkyvyyttä, jos se niin kuin yritys ei ole ikään kuin maksanut siitä, että tämä vaikuttaja tuottaa juuri tietynlaista sisältöä. Et se on semmoinen hiuksen hieno raja siinä, että milloin sit astutaan jo sinne astroturfaamisen puolelle. Eli kyse on tällaisista niin kuin maksetuista mielipiteistä. Orgaaninen näkyvyys rakentuu aina verkostojen kautta ja sen merkitys korostuu sosiaalisessa mediassa. Eli voisi ajatella, että orgaaninen näkyvyys mille tahansa organisaatiolle on välttämätön riski. Eli se riski täytyy ottaa. Voi olla, että niin kuin esimerkiksi kuluttajat voikin olla tämmöinen vaarallinen sidosryhmä ja sitten sieltä tulee jotain semmoista ilmi, jolla onkin jotain mainehaittaa. Mutta se on ikään kuin semmoinen välttämätön riski, joka täytyy ottaa. Kuitenkin niin kuin jos ajatellaan yritystä, niin sen pitää jollakin tavalla näkyä niin kuin, jotta voisi menestyä. Ja esimerkkejä, niin kuin mitä tämä promootioretoriikka orgaanisena näkyvyytenä voisi tarkoittaa, niin se voi olla näkyvyyttä yhteistyöprojektien ja tiimin onnistumisen kautta. Ja niin kuin, se on tehokkaampaa silloin, jos joku muu linkkaa sen organisaation kuin että se organisaatio itse sitä tekee. Ja, eli LinkedInissä vaikka toisten kirjoittamat suositukset voisivat olla tällaisia. Sitten tietysti nämä brändilähettiläät, vaikuttajat, asiakkaiden julkiset arviot yrityksestä ja sen tuotteista. Ja tosiaan tässä yhteydessä tämä astroturfauksen ikään kuin vaara tai niin kuin tietoisuus siitä, että astroturfausilmiöitä myös esiintyy. Eli se on tämmöistä pseudotason orgaanista näkyvyyttä. Ja mun mielestä se astroturfaus ylipäätään ilmiönä niin kuin oikeastaan vaan entisestään korostaa sitä, että miksi tämä orgaaninen näkyvyys on niin tärkeää. Että sitä käyttäen halutaan myös huijata, koska se on myös niin tehokasta. Sitten tullaan toimijuuden käsitteeseen, ja mä haluan tuoda tämän esille tässä yhteydessä, koska tämä liittyy oleellisesti retoriikkaan ja retoriikkaan viestintänä. Ja tämä liittyy hyvin monenlaisiin erilaisiin ilmiöihin. Eli toimijuus voidaan ajatella tämmöiseksi attribuutioksi. Eli attribuutio on vähän niin kuin semmoista niin kuin toimijuuden myöntämistä. Mä suomentaisin sen myöntämiseksi. Eli sitä, että vuorovaikutuksessa ikään kuin sallitaan viestiälle semmoista tietynlaista liikkumavaraa ja niin kuin, vaikka niin kuin boostataan tietynlaista käyttäytymistä ja niin kuin, se on semmoista ikään kuin liikeenergiaa viestinnässä. Eli toimijuus perustuu silloin siihen, että toimijan syyksi, eli promotion näkökulmasta onnistumiseksi luetaan jotakin ulkoapäin. Ja toimijuus annetaan tai valtuutetaan viestinnässä, eli toimijuutta ei voi ottaa. Ei voi ajatella, että jollakin ikään kuin olisi valmiiksi se tietynlainen toimijuus. Ja tämä näkökulma on esillä muuallakin kuin vain retoriikassa tai retoriikan tutkimuksessa. Tästä puhutaan niin kuin laajasti ja ihan tämmöisissä arkisissakin diskursseissa. Ja tietysti viestintätieteellinen näkemys tekoälystä on sellainen, missä tämä tulee esiin. Eli on tällaisia tutkimuksia, jotka tuo esiin hyvin semmoisen päivänselvänkin asian, että
tekoälyllä ei ole toimijuutta, vaan tekoäly ikään kuin tekoälylle voidaan myöntää sitä toimijuutta. Ja silloin se alkaa toimia sillä tavalla, millainen toimijuus sille myönnetään. No sitten niin kuin tämmöisessä niin kuin pedagogisessa kontekstissa myös voi ajatella, että vaikka lapsille sallitaan tietynlaista toimijuutta asettamalla rajoja ja antamalla rakkautta tai kohtelemalla heitä tietyllä tavalla. Ja se niin kuin kohtelu ikään kuin sallii sitä tietynlaista toimijuutta, tuo sitä esiin. Et se on sitä semmoista niin kuin ruokkimista, sen toimijuuden ruokkimista. Ja työelämän mikro- ja makrotasojen dynamiikassa tämä tulee myös esiin, eli jos ajatellaan, että on tämmöinen johdon taso ja sitten on niin kuin se tavallaan mikrotaso, missä asioita toteutetaan. Tässä on kyse ihan samanlaisesta tavallaan niin kuin vuorovaikutteisesta suhteesta. Eli jos ajatellaan tällaista hierarkista rakennetta, niin tavallaan sillä tietynlaisella käyttäytymisellä siellä ruohonjuuritasolla enemmän tai siellä käytännön tasolla, niin vahvistetaan ehkä sitä niin kuin johtoportaan asemaa. Ja taas toisinpäin, että se on sellaista, tai sitten siinä voi syntyä myös jotain tällaisia erimielisyyksiä ja sitten se toiminta muuttuu vähän erilaiseksi. No sitten voi ajatella että tämmöisessä uskonnollisessakin kontekstissa, että mulle tuli ihan mieleen tällainenkin ajatus, että miten puhutaan rukouksesta, että rukoilemisen avulla niin kuin myönnetään Jumalalle toimijuutta. Ja sitten ihan tämmöinen ihan toinen ääripää taas, jos ajatellaan vaikkapa Hitlerin valtaan nousua Natsi-Saksassa, niin jotkut sosiologit on vahvasti sitä mieltä, että siinä oli kyse tämmöisestä pahuuden niin kuin nimenomaan banaalista luonteesta, eli pahuus jotenkin arkipäiväistyi, ja se oli oikeastaan siinä, että miten sitä toimijuutta niin kuin Hitlerille ja muille tällaisille natsijohtajille niin kuin myönnettiin, ikään kuin siinä, että sallittiin se tietynlainen toiminta siinä yhteiskunnassa. Ja sitten tietysti, jos ajatellaan niin kuin ihan käytännön tasolla myös tämmöistä, että sopivat ja luotettavat työntekijät jollekin yritykselle tai muulle organisaatiolle, niin, niin siinäkin tulee esille se, että kenelle sitä työtä ikään kuin myönnetään, että kuka nähdään uskottavana sen viestintänsä perusteella tai sen hakemuksen perusteella, ja sitten valitaan se, jolle halutaan sitä toimijuutta antaa tai myöntää. Nyt mennään ihan tämmöiseen vähän toiseen aiheeseen tavallaan, mutta tämä liittyy nyt tähän, mitä on tässä käsitelty. Eli nyt on paljon liikkeellä näitä verkkohuijareita. Ja näissä tulee niin kuin esille semmoinen niin kuin ilmiö, että ne ikään kuin yrittää ottaa itselleen semmoisen toimijuuden, jota niille ei kukaan niin kuin myönnä. Tavallaan siellä tulee esille just tämmöistä, niin kuin, että väitetään, että se yritys on niin kuin, äh, arvostettu ja menestynyt, mutta ei ole ikään kuin mitään todistetta sille. Ei ole ketään, kuka olisi myöntänyt sille sitä toimijuutta. Et sillä ei ole niin kuin, sillä toimijalla ei ole mitenkään niin kuin mitään, mitä näyttää todisteeksi. Ja sitten jos katsotaan tällaisia rehellisiä toimijoita, tässä on yksi esimerkki siitä, että mitä se voi olla. Tällaisia paikallisia pienyrityksiä, niin vaikka tällaisilla pienillä yrityksillä ei välttämättä olisi semmoista selkeää ja ikään kuin virallista viestintästrategiaa, eli tämmöistä dokumenttia, niin he silti niin kuin toimivat monesti niin, että osataan tuoda sitten sitä osaamista esille vakuuttavasti ja hyvin monipuolisesti. Verkkohuijausten piirteitä. Me ollaan tutkittu Jaana Rahkon kanssa huijausverkkokauppoja
ja tietyt piirteet korostuu. Eli siellä on liian suuria lupauksia ja sitten tämmöistä läpinäkymättömyyttä. Eli ei useinkaan tarkkoja yhteystietoja tai selkeitä palautusohjeita. Eli ei voida tarkistaa ikään kuin tietoja. Ja sitten tosiaan tuo liian suuret lupaukset liittyy siihen, että luvataan jotain alennuksia tai ihan tosi mahtavia tarjouksia tai jotain niin kuin todella lyhyellä niin kuin että se lähetysaika on tosi lyhyt ja kaikkea muuta sellaista, mikä ei sitten niin kuin edes tunnu realistiselta. Ja sitten ei ole aitoja verkostoja. Eli somenäkyvyys puuttuu tai se on hyvin rajallista. Eli tässä tullaan nyt siihen orgaanisen näkyvyyden käsitteeseen, että sitä voidaan jotenkin ikään kuin semmoisella pseudotasolla ää, yrittää tuoda esiin, että laitetaan sivustolle jotain vaikka keksittyjä kommentteja, että mitä sitä yrityksestä on kirjoitettu, tai sitten jotain, käytetään jotain astroturfausta hyödyksi. Mutta niin kuin sitä aitoa somenäkyvyyttä ei ikään kuin ole. Ja sitten niin kuin toi delegitimointi liittyy maineeseen ja siihen, että miten sitä ulkoapäin sitä mainetta arvostellaan. Eli ruohonjuuritasolla, keskustelupalstoilla esimerkiksi, ja sitten myös virallisemmat tahot, esimerkiksi Kilpailu- ja kuluttajavirasto toteuttaa kritiikkiä. Ja näillä verkkohuijareilla ei ole virallisen toiminnan markkereita, eli ei ole Y-tunnusta, ei ole avainlippumerkkiä. Eli toisin sanoen, nyt me tullaan siihen toimijuuden käsitteeseen. Eli heillä ei ole näyttää, että miten sitä toimijuutta olisi niin kuin myönnetty. Eli kaikki tämmöiset niin kuin viralliset markkerit on keinoja niin kuin legitimoida sitä yritystä tai muuta organisaatiota ja samalla niin kuin myöntää sille sitä toimijuutta ja sitten niin kuin tavallaan sitä semmoista legitiimiä toiminta-alaa, millä se taho voi toimia yhteiskunnassa. Ja sitten tietysti tekoälyä käytetään paljon kääntämisessä ja visuaaleissa. Ja nämä pseudotason attribuutiot, just mikä tulee tässä nyt viimeisenä käsitteenä, tämä liittyy nimenomaan niihin astroturfausjuttuihin ja sitten tämmöisiin keksittyihin ikään kuin keksittyihin yleisökommentteihin. No sitten mitä luotettavilla verkkotoimijoilla tai luotettavilla tämmöisillä yritystoimijoilla on, millaisia piirteitä? Ei luvata liikoja, tuotteiden ja palveluiden hinnat vastaavat oletuksia. Eli ää, syyllistytä semmoiseen niin kuin liiallisuuteen. Jos ajatellaan, että hyveet, jos eetos on sitä luonnetta ja silloin ne hyveet on siinä niin kuin, ikään kuin noudattaa tämmöistä kultaista keskitietä Aristoteleen mukaan, niin silloin tämmöinen kaikki liiallisuus tai toisaalta jonkinlainen puute, että ei ole vaikka niitä ähm, taustatietoja, joista voisi tarkistaa, ne puuttuu sieltä, niin ne kuvastaa sitten semmoista ikään kuin paheellisuutta retoriikan näkökulmasta. Ei yliampuvaa yhteiskunnallisen hyödyllisyyden kuvailua, eli sekin voi herättää epäilyksen, jos siellä on liian monisanaisesti kerrottu vaikka jostain niin kuin ympäristön suojelusta tai ympäristön huomioon ottamisesta, ekologisesta kestävyydestä, niin joissakin tapauksissa se voi herättää epäilyn siitä, että siinä on jotain mätää, jos se on semmoista yliampuvaa. Eli tätä on tutkittu niin kuin yleisötutkimuksissa, että miten yleisö niin kuin näkee yrityksen. No sitten tosiaan läpinäkyvyys on se, mistä tuossa äsken sanoinkin. Eli se, että ne taustatiedot käy ilmi. Ja sitten myös tämmöiset virallisemmat ohjeet, esimerkiksi palautusohjeet on siellä sivuilla. Ja sitten tosiaan aito verkostoituminen orgaanisen näkyvyyden merkkinä ja positiivisen kuvailun vahvistajana. Eli tuodaan esille sitä avoimesti, että miten sille toimijalle itselleen on myönnetty sitä toimijuutta. Että vaikka jotain tämmöisiä niin kuin yhteisprojekteja tai jotain yhteisiä tapahtumia, missä on sen yrityksen työntekijöitä mukana.
niin se niin kuin on keino niin kuin lisätä sitä positiivista näkyvyyttä, tehdä sitä semmoista positiivista promootiota. Ja sitten tietysti legitimointi ulkoapäin, ja tällehän nyt ei aina voi mitään, ja et maine on aina niin kuin jonkinlainen niin kuin semmoinen hallitsematon asia, ja siihen liittyy aina erilaisia riskejä, mutta se, että jos toisilla sivustoilla puhutaan hyvää jostain toimijasta, niin se on semmoinen niin kuin luotettavuuden merkki, ja tietysti pitää aina pitää mielessä tämä astroturfaus, että voiko joskus olla kyse siitä, että kuinka riippumaton se toimija on, joka jotain yritystä kehuu. Ja sitten nämä kaikki virallisen toiminnan markkerit on hyviä siinä, niin kun, että me voidaan niiden kautta päästä jäljille, että miten sitä toimijuutta on myönnetty jollekin taholle. Aidot kuvat ja tekstit, toimivat ja laadukkaat sivut tietysti, ja että tämmöinen niin kuin ajallinen ja taloudellinen panostus siihen näkyvyyteen tulee esille. Ja sitten nämä aidot attribuutiot, eli aidot tämmöiset, niin kuin kiteytyksenä tämä aidot attribuutiot käsite tässä lopussa, eli se, että niin kuin sitä toimijuutta on myönnetty, joku ulkopuolinen taho on myöntänyt sitä toimijuutta eri tavoin, vaikka jotenkin sertifikaattien avulla on annettu joku avainlippumerkki tai on jotain brändiyhteistyötä, tällaisia brändilähettiläitä, joiden kanssa on tehnyt yhteistyötä. Nämä on tällaisia keinoja, joiden kautta samalla se yrityksen sekä se eetos, mutta myös se niin kuin, toimijuus tulee esille tämmöisen toimijuuden myöntämisen kautta. Kiitoksia. Tässä on vielä teille lähteet nähtäväksi. Kiitos kun jaksoit kuunnella ja mukavaa päivän jatkoa.